Forward G-Cup. Eilen saavuttiin Bangkokkiin ja toi meidän Bangkokin lähtöön vähän veny, kun ollaan maajoukkojen kanssa sovittu, että lähdetään hotellilta kello 11. Mä olin sitten edeltäpäivänä ostanut jotain lisäosia tänne mun kameraan ja tosiaan taimaalainen myyjä oli siinä mulle, että joo, tää on tosi hyvä, tää sopii sun kameraa, ja oli niin hyvä myyntipuhe, että mähän ostin sen saman tein. Enkä mä siinä hirveästi kysellyt mitään. Sitten mä sitten pääsin hotellille ja katoin sitten sitä laitetta, että sopiiko mun kameraa. No ei se tietenkään sopinut. Kello on jo silloin 11 illalla, niin mä katoin netistä, että se aukeaa 9 aamulla se ostari. Mutta ei pitänyt paikkaansa, vaan oikeasti 11, just silloin kun meidän pitäisi lähteä, mutta en mä viittynyt jättää, tai jättää sitä rahaa hakematta takaisin, mitä mä olin ostanut. Ja tai Hannuri ilmoitti, että tästä menee ehkä 5-10 minuuttia, kun mä hain sieltä rahat takaisin. Mutta sitten mä menin siihen liikkeeseen, että se oli ihan legit liike, että se ei ollut mistään kaduilta ostettu. Ei niinku halunnut palvella, mä sanoin, että vittu, tää ei toimi tähän kameraan, että mä haluan mun rahat takas. Sit se ei suostunut palauttaa niitä rahoja, mä vaan väittelin ja mä sanoin, että se sopii mun kameraan, mut sit se ei sopinut, mä haluan rahat takas. Sit se jotain soittelee managerille ja soitti, ja vittu mä puhuin sille slangia, vittu huusin silleen, että mä haluan mun rahat takas, mulla on oikeesti kiire, mun tää lähtee Bangkokkiin, ymmärrät, että mä haluan mun rahat takas, mä ostin eilen, mikä ei toimi. Niin saa rahat takas. Niin ei siis millään suostunut antaa mulle rahoja takas. Sitten oli mennyt 45 minuuttia, niin Krasti soitti mulle vihaisen puhelun, että ei helvetti, että äijä, vittu, sä oot 45 minuuttia myöhässä, tuu vittu äkkiä takas hotellille. Sitten mä ajattelin, että okei, mä otin sen numero ylös ja mä sanoin, että mun kison jälkeen mä tuun takas ja hakee mun rahoja, että mä en luovuta tästä yhtään. No, jos se 6-7, niin siinä on 5%. No, entä on? Tervetuloa sitten tänne Taimaaseen Bangkokkiin ja tarvikkeilyn maailmanmestaruuskilpailuihin. Ja tässä nyt tietysti oma juttusa on ollut jo tänne pääsemisessä, niin annetaan siitä koko porukalle hieman. Kolka-aplodit riittää, se oli siinä. Ei sen enää isompia. Joukkue onnistuttiin Martinetsin kanssa tänään rekisteröimään. Eilen 6 tuntia jumpattiin sitä hommaa, mutta sitten kalkkiviivoille jäätiin siinä ja meille kerrottiin, että Ofikala menee nyt tästä tauolle ja jatketaan huomenna, mutta tänään aamulla se onnistui. Ja no mask silloin. No, aika hyvä toi kertoo lämmön ja sitten se ilmoittaa, että onko maski päässä tai ei, varoittaa saman tien. Jos on lämpöä, niin iskee punaisella, no go, jos ei ole maski, se on keltaisella. Puolitoista tuntia sieltä Pattajat sitten ajettiin tänne Bangkokkiin ja erittäin nopeasti meni tämä hotellin kirjautuminen, kun Suomen Muay Thai liitto oli sitten etukäteen hoitanut näitä asioita. Nimmarit alle ja huoneavaimet ja sitten päästiin suoraan huoneeseen saman tien. Meidät on nyt virallisesti ilmoittauduttu kisoihin. Kiitos Martinezin ja Hannun kovasta duunista ja kärsivällisyydestä, kun piti kaikki paperit tarkistaa ennen kuin sinne virallisiin kisoihin ilmoittauduttiin, niin
mulla oli vähän ongelmia sen kanssa, kun piti tehdä se antidoping-testi, se koe, se koko luento kesti 3 tuntia ja sitten piti tehdä vielä se niin kuin loppukoe. Ja se loppukoe oli niin kuin ihan maalaisjärjellä selvitty, mutta mun piti katsoa kiireellä tehdä ne, kun mä olin viimeinen, kelle puuttu se todistus, että olet suorittanut antidoping-testin. Sitten kun kaikki paperit on toimitettu, ne otti sitten, Putsi ja Hannu otti sitten 6 tuntia, että pääsi rekisteröimään siihen kisoihin, ja sitten Putsi laittoi viestiä, että joo, ne laittoi luukun kiinni meidän naamajeesta, että 6 tuntia turha mennä siinä ilmoittautumisessa. Mutta loppujen lopuksi kaikki sitten onnistui ja nyt me ollaan kisoissa. Eli me ollaan täällä, yövytään tällaisessa paikassa kuin Ambassador Hotel nimisessä hotellissa. 4 tähden hotelli, mun arvion mukaan ehkä 3. Niin tää ei ole niin hyvä hotelli. Ja 2 kertaa vessa mennyt tukkaa. Ja sitten hotelliruuat on ihan ok, se on perus taikkusafka ja miksattu länsimaalaiseen ruokaan, ihan ok, ihan syötävää, että ainakaan täällä ei mene vatsa kipeäksi. Hello! Me ollaan menossa FA Groupille treena. Joo, menee FFR on ase Varsones, FA Group salille treenaan tänne, missä Krastiolla oli aikaisemmin treenaa. Ja odotan tsiikaa, mikä meininki siellä on. Mennään, vedetään ihan täysiä. Painoin 70,4 kiloa. Ei saa vetää nesteestä. Niin 5% kehopainosta, eli mulla on nyt ihan hyvä. Mä treenasin tunnin ja mä en juon ollenkaan, niin hope for the best. Käytiin treenien jälkeen testivaalla, mun paino 70,4, että siinä on just se 5%, mitä nyt saa pudottaa nesteistä 3 kiloa. Ja ihan ok, eli huomen on kova työmaa edessä sen painopudotuksen kanssa. Lähdetään sitten niin vetämään nesteistä 3 kiloa. Huomenna on niin arvonnat ja sitten maanantaina. Tuolla mä löysin kissaa vetänyt kännit tässä näin.